Oja ja Kristian Smedsin ja Kansallisteatterin versio Tuntemattomasta sotilaasta loikkasi viime viikolla äänekkäästi yli uutiskynnyksen. Ohjaaja itse määrittelee näytelmän pullamössösukupolven itsenäisyysbileiksi. Toisaalta Kansallisen Tuntematon on koettu nyky-Suomen tiukaksi kritiikiksi. Se pakottaa kysymään, onko Suomi vain sikamaisten johtajien ja lammasmaisen kansan patriottinen valhe. Uusin Tuntematon sotilas on kirvoittanut kahtalaisen keskustelun. Iltapäivälehtiä on myyty näytelmän loppukohtauksella. Siinä presidentin ja muiden keskeisten kasvojen seinän kokoiset kuvat ransukoirasta Katri-Helenaan ammutaan tai heitetään tunkiolle. Moni on tältä pohjalta tuominut näytelmän näkemättä sitä. Toinen keskustelulinja yrittää ymmärtää ohjaajan ajatusta siitä, että Suomi on lähellä loppuaan. Me eletään oikeasti tämän hyvinvointivaltion niin kuin keikkumisen niin kuin viimeisillä rajoilla. Et miten tavallaan se tulevaisuus rakennetaan, ja siinä tarvitaan musta sitä niin kuin yli kaiken näköisten niin kuin arvorajojen ja puoluerajojen ja niin kuin maaseuturajoja, kaupunkimaaseutu dikotomian loppumista. Kaikki se dikotomia täytyy niin kuin se vastakkaistelu heittää niin kuin tietysmielisesti heittää. Niin. Saatanan tonttu, me sotkesut suohon! Anna olla! Edvin Laineen elokuva on poltettu suomalaiseen tajuntaan. Siitä on tullut tärkeä isänmaallisuuden ylläpitäjä. Smedsin ohjaus noudattaa esikuviaan, painotukset ja rajaukset korostavat sodan raakuutta. Väinölinnan sotaromaanikaan ei ollut runeperiläinen sankaritarina, vaan kova selviytymistarina. Usot siellä, jos viet ottelin. Kansallisteatterissa nähtävän version yksi avaimista on tässä, mutta teatterin kuvausrajoituksista johtuen lainattuna Edvin Laineelta. Tiedät sinä, että minun raskaan oleva joukkoleikkaja itse ruista kannakseli. Ja siihen mokoma vähäilyinen meinaat panna minut laittelemaan kiviä sinun polkujaispieliin. Ai perkele, luulet sinä, että minun vielä tervennyt loputtommin. Lammion johtamistavan kovuutta kärjistetään. Kaikki tämä on patriottista paskaa ajatuksella. Sodasta leikataan nykyaikaan ja tähtäin kääntyy nykylammioiden kuviin ja tulta munille. Tapasin ennakkotiedotustilaisuudessa uuden Lammion ja kaksi sotasukupolven edustajaa. Ihantalan veteraani Jorma Tolvasen veli Reino Tolvanen muuten näytteli Laineen elokuvassa rokkaa. Pekka Vanhala oli Tuntemattomana ilmestyttyä Yhdysvalloissa. Silloin ainakin kahdessa USA:n sotilasaikauslehdessä tämän tyylisessä niin käsiteltiin tätä kirjaa. Ja siinä oli yllättävät vielä molemmista, että Lammi on aivan esimerkillinen hyvä upseeri, mutta Koskela päinvastoin juuri sotilainen kanssa mielistelevä tyyppi, joka ryyppää nepä. Ja tätä ei USA:n armeija tätä tyyppiä ikinä hyväksykö. Suomen kansan nämä sotilaathan oli monesta kansankerroksesta. Ja näähän pitää sitten hitsata jollain tavalla yhteen. Ja nämä aliupseerit ja upseerit täällä Suomen armeijassa, nämähän koulutti nämä sotilaat sitten. Ei siellä kysytty, mihin puolueeseen kuulut. Kyllä siellä oli kaikki samanlaisia. Nykyään eletään semmoista vähän niin kuin hedonismin kautta jotenkin, niin kuin, että kaikki ajattelee aika paljon niin kuin omaa hyvää ja perheen hyvää, että jotenkin tuntuu aika vaikealta, että saisi samanlaisen niin kuin yhteishengen jonkun asian taakse. Mä en tiedä, löytyykö sitä yhteishenkeä, mutta kyllä mä uskon, että se tilanne tulee kuumenemaan niin kovaksi tulevaisuudessa, että jotain tapahtuu. Täytyy oikeasti jotenkin se keskustelu alkaa myös, niin kuin, se täytyy leikata läpi sukupolvien, sen täytyy leikata läpi niin kuin sukupuolten, se täytyy leikata läpi niin kuin hyvin monen asian. Sitä mä tarkoitan, että kun tulee se talvisodan henki, niin silloin jätettiin niin kuin nämä pikkusekat jäi ja mentiin pääasiaan kiinni ja porukalla ja se hoidettiin. Meillä on globaaleja ongelmia tietenkin, mistä puhutaan. Sitten meillä on ihan kansallisia ongelmia. Suuret ikäluokat lähtee kohta eläkkeelle.
ja totta, tulee työvoimapulaa, tulee kaikennäköistä asiaa, ja ne on niin vakava luokka mun mielestä tässä niin kuin ongelma. Eihän mä nyt ainoa, joka näistä puhuu. Että ei ne oikein ratkea tota yksin mun mielestä. Vuonna 1970 syntynyt näytelmäkirjailija ja ohjaaja Christian Smets valmistui teatterikorkeakoulusta vuonna 1995. Omaa linjaa teatteriseppä on luonut perustamalla teatteritakomon. Jakso Kajaanin kaupunginteatterin johtajana herätti teatteripiireissä huomiota. Suomen päänäyttämöllä ja pääkaupunkiin palannut ohjaaja sanoo tehneensä Tuntemattomasta pullamössösukupolven sovituksen ja toivoo nuorempien löytävän teatteriin. Nämä irtokarkkisukupolven nuoret, tulevat metallialan artesaanit, takovat rautaa Espoossa. He ovat innoissaan Smetsin Tuntemattomasta. Se oli mun mielestä hienosti toteutettu, että se ei ollut tylsä. Kyllä niin kuin, no pääasiassa nauratti, mutta kyllä se niin kuin ihan pisti miettimäänkin ja oli sille, että kyllä se niin kuin, oli myös niin kuin siis tosi vakava. Et en mä lähtisi ihan noita veteraaneja sinne tai lähettäis veteraaneja sinne katsoa, että se ei ehkä ollut ihan niille suunnattu. Ketkä niin kuin kasvanut tämän elokuvien ja kirjan kanssa, niin kyllä luulen, että se saattaa joitakin loukata. Mutta kyllä en mä itse loukkaantunut kyllä. Että. Emme päässeet kuvaamaan loppukohtausta, mutta kuvitelkaa vaikka tähän ammuntaan maaliksi Matti Vanhanen, Tuve Jansson tai Adolf Ehrnrooth. Kasvojen päällä räjähtää sarja kerrallaan luonnonreikiä. Suomi on kuollut! Suomi! Suomi! Esityksen loppukohtaus oli jo valmis, kun suomalainen lintukoto haavoittui elävässä elämässä. Teatterillekin loppu muistuttaa ikävällä tavalla Jokelan tapahtumista. Siinä lopussakin oli se laulu, että Suomi on kuollut ja tällaista, niin ehkä, että jos me tätä rataa jatketaan, niin ei hyvin meille käy sille, että niin kuin, tavallaan mä näkisin, että se olisi niin kuin tulevaisuutta se siinä. Siis mun mielestä se on vähän silleen viittaa siihen, että me ollaan aika paljon amerikkalaistumassa. Sille, että kun Suomi on vähän erilainen kuin Suomi oli silloin joskus kauan sitten. Että. Jos tälleen näin itsekeskeisesti jatketaan, niin ei tule käymään hyvin. En mä asian suhteen itse ole niin kuin pessimistinen. Mä kovasti pohdin sitä ja tiedän, että minä en ole näiden mietintöjen kanssa ollenkaan niin kuin yksin. Ja ehkä niin kuin jotenkin tuntuu, että tästä pitäisi saada niin kuin kaikki puhumaan enemmän tästä asiasta. Ja niin kuin yhdessä. Miksikö täällä ihmisiä tapeta? Ai miksi ihmisiä tapeta? Perkele! Ja huomenna on sitten se päivä, kun Suomi täyttää 90 vuotta miinus yhden päivän. Ja sen kunniaksi laulamme kaikki yhdessä. Jukka Kuoppamäen kappaleen Sininen ja valkoinen. Se voitti koko vuoden jatkuneen yleisöäänestyksen. Ajankohtainen kakkonen päätyi perinteisessä käsiäänestyksessä samaan lopputulemaan jo juhlavuoden alussa tammikuussa. Tässä silloisen kisan tulokset ja vähän mallia huomiseen koko kansan karaokeen. Kiitos seurastanne, mukavaa illanjatkoa ja rauhallista itsenäisyyspäivää. Hei hei. Näkemiin. Ehkä tämä onnistuu. 1, 2, 3. Kolmannella sijalla. På tredje plats. Arvon mekin ansaitsemme. Toisella sijalla. På andra plats. Lähteellä. Vid en källa. Ja voittaja on. Och vinnaren är. Voittajaksi tuli Jukka Kuoppamäen, Sininen ja valkoinen. Kun taakse jäin, mietin hiljaa mielessäin. Mitä sitä kertoisin, kysyjille vastaisin. Kertoisinko köyhyyden? Laudatessa ovien, maisen kaiken rikkauden. Kunnes tiesin vastauksen. Sininen on taivas, siniset on silmänsä se. Siniset on järvet, sinisyyttä heijastaa.